Säärihaava on usein oire taustalla olevasta sairaudesta. Säärihaavan voi aiheuttaa laskimo, valtimo tai yhdistelmäsairaus, tai sille voi olla hematologisia tai dermatologisia syitä. Taustalla voi olla myös tulehduksellinen, neoplastinen, traumaattinen tai neuropaattinen sairaus. Tutkimukset osoittavat, että noin 70% säärihaavoista on laskimosairauden aiheuttamia. Valtimoperäiset säärihaavat aiheutuvat riittämättömästä verenvirtauksesta valtimoiden läpi sääreen. Tämä johtuu osittaisesta tai täydellisestä tukoksesta. Noin 10% kaikista säärihaavoista aiheutuu tästä syystä. Yhdistelmähaavojen osuus on noin 10%. Tiedot on saatu saksalaisista tutkimuksista. Muut tutkimukset saattavat antaa hieman tästä poikkeavia prosenttilukuja. Vaikka taustasairaudet poikkeavatkin melko paljon toisistaan, yleisimpien säärihaavojen silmämääräinen erottelu on vaikeaa. Taustasairaus on kuitenkin pystyttävä diagnosoimaan selkeästi, sillä jokainen indikaatio vaatii oman yksilöllisen hoitonsa. Jotta taustasairaus voidaan selkeästi diagnosoida ja oikean hoitomuodon käyttö varmistaa, nilkan valtimopaineen erotusdiagnostiikkaa suositellaan ehdottomasti. Koska yleisin taustasairaus on laskimoperäinen säärihaava, seuraavassa keskitytään yksinomaan siihen. Laskimoperäiset säärihaavat ovat kroonisen laskimoiden vajaatoiminnan vaikea-asteisin muoto. Jotta diagnoosin tarkkuutta ja asiantuntijoiden välistä viestintää voitaisiin parantaa, jalkojen laskimosairaus voidaan luokitella käyttämällä CEAP-luokittelun 4 elementtiä. CEAP on lyhenne englanninkielisestä termistä Clinical Severity, Etiology, Anatomy and Pathophysiology. Alkuarviota tehtäessä kliininen vaikeusaste on kaikkein tärkein elementti ja sitä voidaan arvioida yksinkertaisella havainnointitutkimuksella. Vaikeusasteita on 7. C0. Ei näkyviä viitteitä laskimosairaudesta. C1. Pintaverisuonia. C2. Suonikohjuja. C3. Laskimoperäistä nilkan turvotusta. C4. Ihon pigmentoitumista säären alueella. C5. Parantunut laskimoperäinen säärihaava. C6. Avoin laskimoperäinen säärihaava. Laskimosairauden pääasiallisin aiheuttaja on laskimoläpän vaurioituminen, mikä heikentää veren virtausta sydämeen. Normaalisti toimivat laskimoläpät avautuvat, kun veri virtaa sydäntä kohti. Sitten ne sulkeutuvat estäen veren takaisinvirtauksen raajoihin. Vajaasti toimiva läppä puolestaan sallii laskimoveren takaisinvirtauksen. Tämä aiheuttaa laskimohypertensiota, joka ulottuu aina hiussuoniin saakka. Lopulta ravinteet ja happi eivät pysty levittäytymään ihoon saakka. Tämä aiheuttaa ihokudoksen muutoksia tai jopa kuollutta ihokudosta ja johtaa laskimoperäisen säärihaavan kehittymiseen. Laskimoperäisiä säärihaavoja hoidettaessa taustasairauden hoidon tavoitteena on poistaa laskimohypertensio. Useimmissa tapauksissa tämä saavutetaan kompressiohoidolla tai muilla hoitomuodoilla, kuten verisuonikirurgialla, suonikohjujen vaahtoruiskutushoidolla ja ablaatiolla. Kompressiohoitoa voidaan pitää laskimoperäisten säärihaavojen hoidon kulmakivenä. Useat tutkimukset ovat osoittaneet, että pitkäkestoinen kompressiohoito vauhdittaa merkittävästi laskimoperäisten säärihaavojen paranemista. Nilkkaan kohdistettu vähintään 40 elohopea-millimetrin kompressio tukee laskimoverenkiertoa ja sillä on osoitettu olevan merkittäviä vaikutuksia syvien laskimoiden hemodynamiikkaan. Kompressiohoidolla on useita positiivisia vaikutuksia. Suonien läpimitta pienenee, mikä pienentää myös laskimoveren määrää laskimoverenpaineen kasvaessa.
Laskimoiden takaisinvirtaus pienenee ja lihaspumppausta tuetaan. Tämä parantaa mikroverenkiertoa ja tehostaa lymfakiertoa. Lopulta kompressiohoito pienentää jalkojen turvotusta ja hidastaa ihon ja ihonalaiskudoksen kovettumista. Eri taustasairauksilla on erilaisia aiheuttajia ja siksi ne vaativat myös erilaista hoitoa. Kompressiohoitoa voidaan pitää laskimoperäisen säärihaavan hoidon kulmakivenä. Valtimoperäisen säärihaavan hoidossa se on kuitenkin ehdottoman vasta-aiheista. Erotusdiagnostiikka onkin tarpeen, kun on suljettava pois taustalla olevan valtimosairauden mahdollisuus. Duplex-ultraäänitutkimus on erotusdiagnostiikan vakiokäytäntö. Koska sitä ei kuitenkaan useinkaan ole käytettävissä, potilaan nilkka-olkavarsipaineindeksi ABPI:n arviointiin on olemassa suhteellisen yksinkertaisia menetelmiä. Nilkan ja käsivarren painearvot mitataan verenpainekuffilla ja Doppler-anturilla. Valtimon systolinen pulssipaine annetaan paluupulssin aikana, kun kuffi tyhjennetään. Nilkka-olkavarsipaineindeksi on valtimopaineen ero nilkan ja käsivarren välillä. P-leg on nilkan korkein systolinen paine. P-arm on korkein valtimon pulssipaine vasemmasta ja oikeasta olkavarresta mitattuna. Esimerkki. Jos jalan paine on 125 ja käsivarren 130, ABPI on 0,96. Mitä tämä tarkoittaa? Jos ABPI-arvo on 0,8 tai korkeampi, valtimosairaus voidaan poissulkea. Jos arvo on 0,6–0,8, kyseessä voi olla yhdistelmäsairaus. Jos ABPI-arvo on alle 0,6, se viittaa valtimovajaatoimintaan. Kun ABPI-arvo on 0,8 tai korkeampi, kyseeseen tulee kompressiohoito. Yhdistelmähaavaa voidaan hoitaa lievemmällä kompressiolla. Jos indeksiarvo on pienempi kuin 0,6, tämä viittaa valtimoperäiseen syyhyn. Tässä tapauksessa kompressiohoito on ehdottomasti vasta-aiheista. Kompressiolaitteita käytettäessä annettu paine erotellaan lepo- ja rasituspaineeksi. Lepopaineeksi kutsutaan jatkuvaa painetta, jota kohdistetaan ulkopuolisella laitteella kehoon lihasten ollessa lepotilassa. Lääkärit suosittelevat laskimoperäisten säärihaavojen hoitoon 40 elohopeamillimetrin nilkkaan kohdistettavaa painetta. Rasituspaine on väliaikaista sisältä ulospäin suuntautuvaa painetta lihasten ollessa rasituksessa. Tällöin kehon osien ympärysmitta kasvaa. Tässä kohtaa keskeiseksi tekijäksi nousee kompressiolaitteen jäykkyys. Pääasiassa tähän vaikuttaa kompressiolaitteen materiaali. Luonnollisesti elastinen sidos joustaa paljon, koska materiaali ei ole kovin jäykkää ja voi vastustaa lihaspumppausta vain heikosti. Hyvin elastisten joustosidosten lepopaine on siis korkea ja rasituspaine matala. Ei-elastinen sidos joustaa vain vähän, se on jäykkää ja antaa lihaspumppaukselle vastuksen. Ei-elastisten sidosten lepopaine on näin ollen matala ja rasituspaine korkea. Mitä jäykempi sidos on, sitä korkeampi on rasituspaine ja lihaspumppauksen vaikutus. Mitä jäykempi kompressiolaite on, sitä korkeampi on rasituspaine ja vaikutus lihaspumppaukseen. Pääasiassa tähän vaikuttaa kompressiolaitteen materiaali. Eri kompressiolaitteiden sidoksen alapuolisen paineen mittauksella voidaan osoittaa staattinen jäykkyysindeksi. Staattinen jäykkyysindeksi on makuu- ja pystyasennon välinen paineero. Kompressiota voidaan mitata erilaisia järjestelmiä käyttäen. Tässä käytetään Picopress-kompressiomittausjärjestelmää. Paineanturi asetetaan potilaan sääreen kohtaan B1. Mittaukset alkavat,
kun kompressiosidos on kauttaaltaan asetettu. Kun käytetään vähäelastista joustosidosta, annetulla paineella saavutetaan tietty kompressio makuuasennossa, tässä tapauksessa noin 40 elohopeamillimetriä. Mitattua painetta kutsutaan lepopaineeksi. Kun kyseessä on vähäelastinen materiaali, paine nousee merkittävästi ylösnoustaessa. Tässä näemme staattisen jäykkyysindeksin, toisin sanoen paineeron makuu- ja pystyasennon välillä. Kun käytetään vähäelastista materiaalia, staattinen jäykkyys on merkittävästi korkeampi kuin 10. International Compression Clubin julkaisun suosituksen mukaan staattisen jäykkyysindeksin on oltava ainakin 10, jotta säärihaavan paraneminen olisi saavutettavissa. Vähäelastisen materiaalin käyttö kompressiohoidossa johtaa korkeisiin painepiikkeihin. Mitattua painetta kutsutaan rasituspaineeksi. Kun käytetään hyvin elastista joustosidosta, mittaus saavuttaa tietyn kompression, tässä tapauksessa noin 40 elohopeamillimetriä. Paine nousee ylösnoustaessa, mutta elastisen materiaalin matalan jäykkyyden vuoksi tämä ei ole yhtä merkittävää vähäelastiseen materiaaliin verrattuna. Makuu- ja pystyasennon välinen paineero on pienempi. Tästä syystä staattinen jäykkyysindeksi on alle 10. Liikunnan yhteydessä tämä on vieläkin selvempää. Huippuarvot eivät nouse paljon. International Compression Clubin julkaisun suosituksen mukaan staattisen jäykkyysindeksin on oltava ainakin 10, jotta säärihaavan paraneminen olisi saavutettavissa. Nilkan ympärysmitta mitataan ennen hoidon aloittamista. Kompressiojärjestelmien käyttö aiheuttaa ihoon hankausta ja rasitusta. Useimmiten se aiheuttaa ihoärsytystä ja ihon kuivumista. Ihoärsytys voidaan estää säännöllisellä alaraajojen ihon tehokkaalla hoidolla. Iho vaatii paljon kosteutusta ja näihin tarpeisiin voidaan vastata käyttämällä ureaa sisältäviä vaahtotuotteita. Uudet Jobst monikerrossidokset sisältävät kaiken, mitä laskimoperäisten säärihaavojen riittävä kompressiohoito edellyttää. Jobst Comfort numero 1 pehmustesidos suojaa luisia ulokkeita. Aloita varpaiden tyvestä ja levitä tasaisesti taivutettuun jalkaan materiaalia venyttämättä. Varmista, että kantapää peittyy kokonaan. Jatka säärtä ylöspäin spiraalimaisesti aina 50% edellisen kerroksen päälle. Lopeta juuri polven alapuolella. Sääriluun kyhmy. Leikkaa ylimääräinen sidos pois. Voit käyttää jäljelle jäänyttä pehmustetta lisäpehmusteena ja suojana alttiina olevien luisten ulokkeiden kohdalla. Jos potilaalla on ohuet sääret, käytä lisäpehmustetta niin, että nilkan ympärysmitta on ainakin 18 senttimetriä, eli 7,18 tuumaa. Jobst Comfort numero 2 sidosta voidaan käyttää lisäpehmusteena ja imukykyisenä kerroksena. Aloita varpaiden tyvestä. Kiinnitä sidos kiertämällä 2 jalkaterän ympärille. Vie sidos napakasti jalkaholvin kaaren ja kantapään alta. Jatka säärtä ylöspäin spiraalimaisesti. Muista viedä sidos aina 50% edellisen kierroksen päältä. Lopeta leikkaamalla ylimääräinen sidos pois. Kiinnitä sidos tarpeen mukaan sidosteipillä. Jos käytössäsi on Jobst Comfort Light tai lateksiton Jobst Comfort Light lievempään kompressioon, aseta Jobst Comfort numero 4. Jobst Comfort numero 3 on hyvin elastinen joustosidos, joka toimii kompression ensimmäisenä kerroksena. Kiinnitä sidos kiertämällä 2 jalkaterän ympärille.
Vie sidos akillesjänteen takaa ja varmista, että se istuu tukevasti kantapäästä. Aseta sitten sidos jalkaterän kärjestä alkaen niin, että se peittää 50% jalkaterästä, vie se horisontaalisesti akillesjänteen poikki ja siirrä edelleen 45 asteen kulmassa alaspäin nilkan eteen kuvan 8 mukaista asetustekniikkaa käyttäen. Jatka kuvassa 8 näytetyllä tekniikalla ja varmista, että sidos menee 50% päällekkäin edellisen kerroksen kanssa käyttämällä sidoksen keskilinjaa apunasi. Kun Jobs Comfy4 numero 3 sidos asetetaan spiraalitekniikkaa käyttäen 50% edellisen kerroksen kanssa päällekkäin, tuloksena on hieman kevyempi kompressio. Lopeta sidoksen asettaminen samassa paikassa kuin aiemmin. Leikkaa ylimääräinen sidos pois ja kiinnitä sidos teipillä. Jobs Comfy4 numero 4 on itsensä kiinnittyvä sidos, jossa on vain hieman joustavia ominaisuuksia. Kiinnitä sidos kiertämällä 2 jalkaterän ympärille. Vie sidos akillesjänteen ympäri ja peitä 50% kantapäästä. Vie sidos sitten jalkaholvin kaaren alta ja edelleen ylöspäin jalkaterän halki. Jatka säärtä ylöspäin sääriluun kyhmyyn saakka spiraalimaisesti aina 50% edellisen kerroksen päälle. Lopeta ja leikkaa ylimääräinen sidos pois. Varmista, ettei sidosta venytetä viimeisten 15 senttimetrin eli noin 6 tuuman matkalla. Kiinnitä sidos painamalla kevyesti. Itsensä kiinnittyvä materiaali muodostaa pysyvän liitoksen ja kiinnittää sidoksen. Silottele vielä kerrokset käsin ja tarkasta, ettei kompressiosidokseen jää aukkoja. Poista sidos saksia apuna käyttäen.